Oikein paljon tervetuloa pienimuotoisen spessuvideon pariin. Yeah. Mitä saadaan aikaiseksi, kun yhdistetään 10 000 ihmistä? Tämä kanava. Pieni briefaus ihmisille, jotka ei tiedä. Mä aloitin tämän kanavan aikanaan mun vlogikanavan rinnalle. Tästä piti tulla pelkkä Minecraft-kanava. Mutta sitten se meni siihen, että mä aloin uppaa mun blogikanavalle muita pelivideoita ja tälle kanavalle uppasin pelkkää Minecraftia. Ja mä en halunnut tehdä mun blogikanavasta sellaista sekoitusta, mikä tulisi kaikkea paitsi Minecraftia. Niin mä totesin, että mä aloin sit uppaan tälle kanavalle myös pelivideoita. Ja mä en olisi uskonut, että tää kanava saisi missään tapauksessa esimerkiksi. Hetkinen, paljon mulla oli silloin, kun mä aloitin tätä. Mulla taisi blogikanavalla olla, koska on ollut 5000 tilaa ja mä en muista. Mä en olisi uskonut, että sieltä olisi tullut edes yli 1000 missään tapauksessa. Ja mä tiedän, siellä on ihmisiä, jotka ei edes seuraa mun blogikanavaa. Mä en voi sanoa mitään muuta kuin kiitos. En olisi uskonut, että teitä tulee ikinä olemaan näin paljon tällä kanavalla. Mutta mulla on tässä teille pieni spesiaali video. Se ei näy tuossa otsikossa. Se näkyy tässä mun ruudulla, jonka mä oon laskenut alas. Ja se on tämä. Tow Truck Simulator 2015. Ei jumalauta. Mä oon tästä kattonut yhden videon. Ja mä voin sanoa, että tästä tulee paska video. Siis, no tästä tulee pitkä, mutta mä kyllä editoin tän ihan sen takia, koska tässä on niin pitkiä juttuja, niin perkele. Otetaan uusi peli ja free to play. Okei. Okay. Röpönen tästä mulle kerto vähän jo juttuja tästä pelistä. Oh god. Mitä helvettiä? Täältä mä pääsen pois, okei, siistiä. Mietin, että pääsikö mä muulla liikkuneen vissiin. No niin, käydään hokemaan joku auto tosta lähimaastosta. Alustavasti tää kyllä näyttää niinku hyvältä, että auto näyttää hyvältä, renkaat kääntyy ihan ok. Mut toi alku, mä en muuten edes pysähtynyt, ihan sama. Mitä täällä tapahtuu? The fuck? Alright. Excuse me. Hetkinen. Okei. Okay. Sorry. Mitäköhän mun nyt niinku pitäis tehdä? Mä veikkaan, että mun pitää peruuttaa tuohon viereen. Päästetään toi menee nyt tosta. Peruuttaa, kun ajaa siihen niinku ihan kiinni. Ei nyt noin kiinni. Katsotaan ne ohjeita vähän. Okei. Okay. Ahaa. Se teki ton enteristä. No, sepäs saatanan kiva. Miks toi on noin hidas? Siis voi vittu. Minkä takia... Okei, tässä ei takana tassuja ollenkaan. Well, that's fucking nice. Ihmiset, jos te olette joskus käyttänyt auton osturia, se ei todellakaan ole näin hidas. Ainakin siis mitä mä oon käyttänyt. Miten mä käännän Numpadista! Voi vittu! Okei, se oli nyt niinku siinä. Niin mitäkään mun nyt pitää tehdä? Tää ei edes kerro. Okei. Okay. Iso kiitos Röpöselle, kun kerroit mulle vähän tästä, että miten tätä ohjataan tätä helvetin laitosta.
Ei poniikkia, mä en maksanut tästä kuin euron. Mitä vittua toi auto tekee? Se kaatuu, jumalauta, tota menoa. Älkää ihmiset ikinä ostako tätä peliä. Tää niinku logiikkakin on tässä pelissä aivan päätä huimaava. Kuten varmaan huomaatte. Autossa on enemmän painoa niinku takana. Tän pelin mukaan. Okei. Nyt se olis niinku... About siinä. Käännetään sitä vähän. Otetaan... Vartta sisäänpäin. Ja sit lähdetään laskee. Ei kun se auto valuu. Put the vessel on the ground or on the truck before... Bitch please, vittu se on jo kyydissä. Oh fuck. Oh god. Jos mä oon nyt ymmärtänyt oikein, niin mun pitäis nyt toi auto saada niinku siirrettyä silleen, että takarenkaat olis niinku tällä puolella. Mut kun at the moment se on vähän niinku in fucking possible. Toi kuva muuten näyttää, että mun pitäis kääntää se. Oh my god. Sitten tulee leikkaus puoli tuntia eteenpäin. Mä en edes saa käännettyä tätä tän enempää. Siis... Tarkoittaako se nyt, että mun pitää ajaa toisin päin tähän auton eteen? Voi vittu! 20 minuuttia. 20 vitun minuuttia on mennyt. Ja nyt vasta mulle kerrotaan, että mun pitäisi ottaa se auto toisinpäin kyytiin. Mä voisin muuten ottaa noi tassut ihan tarkoituksellakin pihalle, koska tässä käy muuten aivan vitun huonosti. Se fuck the law, mä otan vaan vittu toisen puolen tossa. Ei kiinnosta. Onks tää niinku... Onks tässä miljoona eri vitun tehtävää? Koska täällä minimapissa näkyy noita punaisia pisteitä aivan jäätävästi. Siis kuinka kauan tän pelin läpipelaamiseen vois mennä? Kun miettii, että yhden auton kyytiin ottamiseen on tällä hetkellä mennyt 20 vitun minuuttia. Eikä sekään oo edes onnistunut. You cannot drive now. What? Mitä helvettiä? Miten vitussa mä onnistun kaataan se? Mitä? Okei, mä en halua enää kuvata tätä, siis mulla meni 20 minuuttia. Mä oon kuvannut 25 minuuttia tätä videoa. Ja mitä mä sain aikaiseksi? En mitään. Mä sain tietää siinä vaiheessa, kun mulla oli auto kyydissä, että sit pitää olla toisinpäin. Ja sit mä onnistuin kaataan auton, vaikka ei se periaatteessa ollut mahdollista tossa tilanteessa. Okei. Mä en tiedä. Helvetin iso kiitos 10 000 tilaajasta. Siis olen sanaton. Attakohta B-tiimiä tulee sitten, kun on tullakseen ja... LA-noireja tulee ja näitä simulaattoreita. Mulla on yksi simulaattori vielä, mitä mä en ole testannut. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikkatundri. Me pelaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.